Hei ja hyvää alkanutta elokuuta ja tervetuloa elokuun kepparivlogin pariin. Nyt on elokuun muutama ensimmäinen päivä tässä mennyt, niin näytetäänpäs nyt mitä mä oon tehnyt. Oikeastaan tuossa heinäkuun loppupäivinä mä aloin kehittää näitä kynäkeppareita ja nyt sitten oon tehnyt 2 ensimmäistä kokeilua, eli tällainen Beige fleece-kynäkeppari oli niin kuin ensimmäinen kaavan kokeilu. Tähän tuli ehkä kaulan ja pään mittasuhteet vielä vähän huonoiksi, eli tää kaula on aika lyhyt niin kuin verrattuna tuohon päähän. Tälle tein tällaisen valkoisen mohairharjan, sitten sillä on tähtipiirto. Sitten kaavan toinen kokeilu. Tähän muokkasin noita mittasuhteita, eli nyt kaula on paljon sopusuhtaisempi tuohon päähän verrattuna. Tämän tein tuosta pilkukkaasta mikrovelvoasta ja tällaisen pidemmän mustan mohairharjan. Ja no sillä ei muita yksityiskohtia sitten olekaan. Elikkä nyt on sitten kynäkepparit tilausvalikoimassa ja myös myyntivalikoimassa. Mä oon aikaisemmin yhden kynäkepparin, sellaisen vielä pienemmän, tehnyt johonkin joulukalenteriin, olisikohan ollut vuonna 2016 ehkä. Eli siitä on jo aika paljon aikaa. Tuntuu, että viime aikoina kynäkepparit on ollut kepparipiireissä aika suosittuja. Ja mulla on tässä nyt noin vuoden verran ollut jo ajatuksena, että voisi tehdä kynäkeppareita, kun joku niitä silloin noin vuosi sitten kysyi. Niin se on ollut tuolla mulla ylhäällä listalla, mutta en ole sitten lähtenyt aikaisemmin tekemään. Että nyt sitten tuossa heinäkuun loppupäivinä, kun mulla ei ollut tilauksia enkä vielä halunnut aloittaa niin kuin kokonaisia uusia myytäviä tekemään, niin tein sitten tällaista. Ja nämä tulee tosiaan kynän kanssa ja nimenomaan lyijykynän kanssa. Näihin tuli nyt tällaiset harmaat lyijykynät, mutta tarkoitus olisi myös hankkia jotain muita värejä ja sitten ehkä jotenkin mätsätä se niin kuin siihen hevosen kankaaseen ehkä. Nämä on nyt kooltaan tälleen pikkusen vajaa aikuisen ihmisen kämmenen kokoisia. Itse tää pää on noin A6 paperin kokoinen, eli nämä on aika pieniä. Ja se on ihan sen takia, että tätä kynää oikeasti pystyisi käyttämään. Eli sä pystyt oikeasti kirjoittamaan tällä. Jotta tää ei ole liian painava, eikä sit niin kuin liian iso. Koska aika usein mä näen kynäkeppareita, jotka siis on puolet tästä isompiakin. Ja sit sä et oikeastaan voi käyttää sitä kynää. Et sit se on niin kuin pelkkä koriste. Mutta mä halusin näistä ihan niin kuin käytettävissä olevia, jotta näitä pystyy sitten käyttämään kirjoittamiseen tai vaikka piirtämiseen. Ja hintaa mä nyt vähän tuolla Instagramissa kysyin, että mitä ihmiset olisi niinku valmiita maksamaan kynäkeppareista. Niin aika iso osa vastasi siellä, että noin 15–25 euroa. Ja mulla oli ajatuksena, että lähtöhinta voisi olla sen 15 euroa, koska kuitenkin mulla meni yhden tekemiseen tunti, plus sitten tietysti materiaalit, mitä näihin meni. Niin mä laitoin lähtöhinnaksi 15 euroa, jotta pyrin kuitenkin pitää sen mahdollisimman halvana sen lähtöhinnan sieltä. Ja sitten jos mä teen jotain yksityiskohtaisempaa, että tekisin vaikka joku uuden kirjavuuden tai tummennoksia, niin sitten voisi kynäkepparin hinta olla noin 20. Tai sitten jos mä teen jotain varusteita, vaikka pienet suitset tai riimun, niin jotain siinä 20 euroa. Maks 25 euroa, jos on yksityiskohtainen ja sitten jotain varusteita mukana ehkä. Jotta mahdollisimman halvat kuitenkin. Ja mahdollista on myös ostaa ilman kynää, jos haluaa tän laittaa oman kynäänsä. Hinnasta sitten vähennetään 75 senttiä, eli tän kynän hinta. Mutta tällaisia kavereita. Tämän näköiset on 2 ensimmäistä kokeilua nyt. Ja tässä nyt huomataan vähän eroa näiden kankaiden välillä, eli tää on fleece-kangasta ja fleecen on sellaista aika venyvää, niin tää on tällainen vähän paksumpi tai pulskempi tämä pää verrattuna sitten tähän mikrovelboaan. Tää on tällainen, tästä tuli tällainen aika suippo, koska mikrovelboa ei tosiaan veny mihinkään suuntaan, niin pitää sitten aina näillä kankailla muistaa tehdä ihan pikkusen isompi tästä päästä tai niinku paksumpi. Se ei ole aivan näin suippo, mutta ei se mitenkään huono kuitenkaan ole. Sitten mulla on tässä pakkaaminen kesken, mutta näytetäänpäs nyt. Niin Amerikkaan sain myytyä tämän muistaakseni viime kuussa tehdyn mustalaivukkaan minikepparin. Kurkataan sitä nyt täältä vähäsen. Elikkä täällä näin paketissa menossa tämä mustalaivukas minikeppari. Tosiaan matkaa Amerikkaan. Ja sille tuli nyt pikkusen lyhyempi keppi, jotta se mahtuu tähän S-pakettiin. Tää on aika pieni paketti, mutta mun oli pakko nyt laittaa sille vähän lyhyempi keppi, jotta se mahtuu tähän pieneen pakettiin. Koska siellä yllätys ostaja ei taaskaan ollut lukenut sitä myynti-ilmoitusta yhtään, eikä niin kuin ajatellut järjellä. Hän oli valinnut vaihtoehdoksi, että kepin kanssa Euroopan sisälle
ja hän tosiaan asuu Amerikassa. Niin joo, tällä postikulut Amerikkaan kepin kanssa olisi ollut 60, mutta hän on valinnut sen Euroopan, hän on maksanut vain 40. Niin tämä S-paketti, pienempi paketti, maksaa sen 40 Amerikkaan, niin mun piti laittaa sitten tonne lyhyempi keppi. Ei se mikään hirveän lyhyt oo, just jos niin kun toimii miniponilla, mutta jos tää olisi ollut pikkuponi, mä en olisi yksinkertaisesti voinut tuolla postikululla laittaa sitä keppiä sinne. Ja se yksi tilaus, joka kävi Amerikassa asti, niin se on tosiaan kesäkuun lopulla tullut Suomeen. Ja siellä seurannassa lukee, että on niinku saapunut Helsinkiin ja tullattavana. Ja sitten mä otin siitä yhteyttä jo niinku heinäkuun alussa ja he ovat siellä selvitelleet. Otin toisen kerran yhteyttä ja siinä kohtaa oli epäselvää, onko se edes tullut Suomeen. No muistaakseni sitten seuraavana päivänä siellä seurantatiedoissa luki, että nyt se on niinku oikeasti mennyt sinne tulliin ja on tullattavana. Tulliselvitys käynnissä. Ja sitten siitä parin päivän päästä mulle tulee sähköpostiin viesti, että hei, sinulle on tulossa paketti EU-maan ulkopuolelta, tullaathan pakettisi ja maksat postin käsittelymaksun. Niin, siis se paketti on minun lähettämä ja palautumassa minulle. Mä en todellakaan ole maksamassa mitään käsittelymaksua ja siinä on tullitiedot mukana. Ja että joo, sitä nyt ollaan tässä sitten selvitelty. Soittelin taas asiakaspalveluun ja sieltä varmistettiin, että joo, se on siis maksuton paketti mulle, että mun ei tarvitse käsittelymaksua eikä tullin maksua sieltä maksaa, koska se on tosiaan mun lähettämä paketti. Mutta siinä pitää tehdä tulliselvitys uudelleen, kun se on palautumassa EU-maan ulkopuolelta. Minä sitten yritin tullata, mutta koko pakettia ei löydy tullin järjestelmästä. Ja uutta soittoa perään, niin heidän pitää tehdä siis uusi lähetystunnus sille paketille, jotta mä pystyn tullaamaan sen. Koska tavallaan vanhoilla tiedoilla siellä on jo ne tullitiedot, ne lähetystullitiedot, mutta nyt tarvittaisiin niin kuin palautuksen tullitiedot. Jotta joo, se on nyt siis kohta 1,5 kuukautta ollut tullissa jumissa se paketti. Ja vasta niin kuin 2 viikkoa on ollut tieto, että missä se paketti on ja että joo, se pitää uudelleen tullata ja näin. En tiedä, kyllä niin kuin vaikeaksi on tehty. Toivottavasti nyt tällä viikolla ratkeaa se asia ja saan sieltä sen tilarin sitten takaisin. Ja no, mitäs muuta mä olen tehnyt? Varustetilauksia olen tehnyt ja pakannut ja lähettänyt. Ja sitten mä aloitin tässä seuraavaa kunnostusprojektia, mikä tällainen mikrovelvoasta oleva kirjava heppa. Tai tää on oikeastaan ehkä enemmän ponikokoinen. Tää on nyt täytetty, eli tältä se näyttää niinku alussa. Tää harja on tällainen aika takkuinen. Tää on osittain niinku avattu tai avautunut ja sitten osittain täällä on niinku kokonaisia langanpätkiä vielä, että varmaan pitää katsoa, pitääkö mun karstata tää auki vai saanko mä avattua noita. On aika tällainen niinku mennyt tällaiseksi mattamaiseksi ja osittain vähän rastoittunut. Niin pitää se korjata. Sitten nämä korvat, nämä on ehkä vähän liian isot ja nämä on siis ihan tosi huonosti ommeltu. En tiedä näettekö, mutta täällä on siis näkyy ommel ja se on ihan superlöysää. Näin menee ihan tosi pitkälle tänne näitä pistoja. Ihme, että korvat ei ole vielä lähtenyt irti, mutta se pitää ehdottomasti korjata. Ja sitten täällä on siis jotkut varmaan pahvit täällä korvien sisällä. Ne on ihan vinot. Silmät varmaan ehkä vaihdan. Ne on vähän jotenkin hassun malliset, tosi terävät täältä niin kuin ylhäältä. Sieraimet on ihan ok näköiset ja kohdilla ja kokoiset, mutta ne on siis ommeltu jollain valkoisella langalla ja se ommel siis näkyy täältä. Niin todennäköisesti pitää sekin purkaa. Ja sitten mä katoin nyt täytettyäni, niin täällä on muutamia ihan pieniä reikiä tässä niin kuin saumassa, jotka ne pitää korjata. Ja tossa on joku pieni likaläntti. Ja joo, kyllä tässä työtä riittää. Sitten mä myös ajattelin, jos mulla ei nyt tilauksia tule tässä kohtaa, niin lähden myös kunnostamaan tätä. Tää on tullut Ponytalli Bamselta. No, melkein pikkuponikokoinen harmaasta velvoasta. Mä jo täytin tämän kerran, mutta sitten mä huomasin, että tää niska on ihan tosi tällainen terävä ja kolmiomainen. Että se on oikeastaan tällainen niinku tötterö. En tiedä kuinka helppo se on hahmottaa, kun täällä on vielä korvat päässä, mutta siis ihan tällainen tosi korkea täältä. Vähän niin kuin niissä muissakin Ponytalli Bamsen hevoissa on ollut, että hänellä on ollut vähän huono kaava näköjään silloin, kun hän on näitä tehnyt. Jotta mun pitäisi näitä lähteä nyt purkamaan, ottamaan näitä osia irti
ja sitten kunnostamaan. Otin ton korvan nyt irti, niin ehkä näette, että tää on siis tosi tällainen kolmiomainen ja niinku tötterö tästä niskan korkeimmasta kohdasta. Ja tää niskan korkein kohta on ihan tosi takana. Et sen pitäisi olla melkein samassa linjassa tämän leukakuopan kanssa tässä kohtaa, mutta se on täällä. Niin tästä pitää loiventaa aika paljon, että saadaan toi korkein kohta johonkin niinku lähemmäs tänne. Sitten tosta niinku pyöristetään, niin saadaan tästä niinku hevosen näköinen. Mutta tässä on tosiaan enemmän työtä, kun mun pitää purkaa ja sitten ommella uudestaan. Niin jos mulla ei tule tilauksia, niin lähden tätäkin tekemään. Ja tästä tietysti vaihdetaan silmät. Nämä on tosi tällaiset salmiakin malliset. Ei ollenkaan niin hyvät. Ja sit siis, mä en tiedä mitä täällä on tapahtunut. Mä aluksi luulin, että tää on siis niin kuin joku upotettu sierain, mitä tähän on yritetty tehdä. Mutta sitä ei ole toisella puolella. Ja siis on tässä niinku kankaan päällä mun käsittääkseni. En nyt ole enempää tutkinut, mutta näyttäisi, että se on, joo, siis se on tähän päälle ommeltu joku, eikä joo, tällainen pelkkä niinku kangas suikalle ommeltu tähän päälle. Ehkä yritetty tehdä realistiset sieraimet, että tähän tulisi niinku joku sieraimen reuna tai jotain. Mutta joo, se kyllä lähtee siitä pois. No, tässä ei nyt niinku aika ekalla täytöllä tullut mitään reikiä vastaan. Tää on ihan hyvin ommeltu. Täältä ehkä kiinnityskohdasta on pikkusen lähtenyt purkautumaan toi sauma, niin pitää ottaa se sieltä kiinni. Mut joo, tässä on aika paljon työtä. Ja siis tää on tosiaan keskeneräinen keppari, kuten ehkä näette. Mutta sellaista nyt tässä elokuun ensimmäisinä päivinä. Elokuun ensimmäinen kokonainen viikko on alkanut oikeastaan koneella istuessa, jotta mä oon mun verkkokauppaprojektia tuolla edistänyt. Ja no, tässä on muutamia varusteita, joita on just lähdössä kasaamaan. Tuli yhdet tilausohjat kaksipuoleisesta tekonahasta ja ajattelin, että teen sitten valmiiksi varastoon jo toiset samanlaiset, koska musta on kuitenkin suosittu väri. Ja sitten taas 2 Rintaremin martingaalia, molemmat mustavalkoisia. Spoilataan täältä nyt tätä mun verkkokauppaa pikkasen. Tää pitäisi olla toivon mukaan jo julkaistu, kun tämä video tulee ulos. Nyt mä oon saanut tän aika hyvään vaiheeseen, että vielä pitää vähän tätä mittausohjetta, mitä mä nyt teen, niin päivitellä. Sitten lukea tuolta vielä tietosuoja läpi. No, käydä tuotesivut läpi, katsoa, että siellä on niinku kaikki hinnat on oikein ja ei puutu mitään tietoja. Ja sitten kun saan tehtyä verkkotunnuksen sun muun, niin pitää tarkistaa, että toimiiko kaikki maksuvaihtoehdot sun muut. Ja sitten oikeastaan käydä tosiaan kaikki tuotesivut läpi ja varmaan vielä kerran ihan kaikki sivut niin kuin läpi siinä kohtaa, kun se on jo siellä sitten näkyvissä muille. Varmistaa, että kaikki toimii, että sieltä pystyy ostamaan ja ei ole hirveästi kirjoitusvirheitä tai vääriä hintoja tai tällaista. Jotta joo, tässä on nyt pari päivää mennyt naputellessa, lukiessa ja kirjoittaessa. Nyt sitten tietosuojaselostetta tuossa äsken lueskelin ja muokkailin ja alkoi olla niin paksua tekstiä, että rupesin sitten tekemään näitä varusteiden mittausohjeita. Ja tässä on minun todella hieno taidon näytteeni keppihevosesta. Yhdessä vaiheessa se näytti ihan sellaiselta kameli-keppihevosen risteytykseltä. Ei se mikään paras tietenkään ole, mutta ihan kelpaa ja kuvista varmaan nyt ymmärtää, että mitä niistä niinku pitää mitata. Tein tosiaan tällaisen perus, jossa olisi suitset, sitten niinku rintaremi, martingaali, sitten riimu ja loimi. Ja korvahupusta ainakin jossain kohtaa pitäisi vielä tehdä. Mä tosiaan aloitin tätä verkkokaupan rakentamista joskus siinä keväällä, olisiko ollut. Ja nyt mulla on oikeastaan ollut parikin kuukautta tässä taukoa. Tässä oli talonremontin viimeistely ja muutto ja kaikki. Niin ollut jonkun verran siitä taukoa. Melko hyvään vaiheeseen mä silloin sen sain ja nyt sitten ollaan jatkettu siitä, mihin jäätiin. Tuotteita on ihan ok määrän saanut lisäiltyä. Todellakaan täällä ei ole kaikki tuotteet, mutta niin kuin tässä kohtaa täältä ilmaisversiosta nyt on tallennustila loppu, niin mä en pysty silleen enempää tänne tällä hetkellä lisäämään, että tuotteiden lisääminen jatkuu sitten, kun mä olen saanut sen tilauksen maksullisen version tänne, eli silloin kun verkkokauppa on julkaistu. Mutta tältä näyttää tässä vaiheessa. Keskiviikkona kangas- ja materiaalitilaus on saapunut. Otin ihan tuolta vanhasta paikasta näitä velvoita, mutta mä oon yrittänyt aika pitkään nyt etsiä sellaista paikkaa, josta ihan kohtuuhinnalla saisi siis laatuvelvoa isompina paloina kuin mitä nämä on. Koska nämä on tällaisia valmiita 50x75 paloja, niin mä haluaisin nyt, kun mulla tulee se verkkokauppa, että sieltä olisi mahdollista ostaa niinku 0,5 metrin välein. Täällä on nyt vähän muutamia testiin velvoita, ihan okta, valkosta. Ja sitten tällaista peikeä
mikähän tää nyt olisi. No joo, ihan kivoja. Tää on tällaista lyhytnukkaista perusvelvoaa, no lisää pilkuvasta mikrovelvoaa. Ja sitten löysin Euroopasta yhden paikan, joka oli siis yllättävän halpa, jotta mä aluksi epäilin, että voiko tää edes niin kuin olla aitoa velvoaa. Yllätyin positiivisesti. Kyllä se on. Eli ihan perus 3 millistä laadukasta velvoaa. Ja siis tosiaan ei oo mitään Kiinan velvoaa, mitä tässä tutkin, että ihan tosi laadukasta. Niin, otin tollasen vaaleanruskeen testiin ja täällä on sitten tällainen tummanruskea. Ja tää on tosiaan pitkä nukkaista velvoaa. Olikohan tässä nyt 5 millinen karva? Pitää se mitata ja varmistaa vielä. Ja sitten piti olla valkoista, samaa kuin tämä. Se on samasta listauksesta ostettu. Kuten näette, tässä on karva molemmilla puolilla. Eli tämä on niin sanottua heppakarvaa, mitä Eurokangaskin myy. Eli ei tosiaankaan velvoa. No, suht velvoamainen, mutta paljon tällainen niin kuin pehmeämpi ja höttöisempi karva kuin mitä velvoassa. Ja tosiaan molemmilla puolilla karvaa, ja tää on sitten tällainen tosi niin kuin erityyppinen kangas kuin mitä velvoa on. Ja hauskintahan on se, että siis nämä 2 väriä piti olla samaa kangasta. Ne on samasta listauksesta ostettu, vain eri väri. Mutta siis näissä on ihan tosi iso ero. Näette varmaan tässä nyt tätä karvan eroakin. Tosiaan tässä on ihan laadukas velvoa ja tää on sitten tällainen niinku, en tiedä. Laitoin jo reklamaation siitä menemään ja selvisi, että heillä on siis valmistuserä vaihtunut. Tämä valkoinen on nyt uutta valmistuserää ja tämä ruskea on vanhaa valmistuserää. Elikkä te olette siis vaihtaneet myös sen kankaan täysin eri kankaaksi, täysin erityyppiseksi siinä valmistuserässä. Okei, hyvä tietää. En osta jatkossa tätä. Tai jos ostan, niin pitää varmistaa, että se on tätä vanhaa valmistuserää. Koska, joo, mielenkiintoista. Mutta joo, näitä tulee siis kaikki myyntiin. Ja tämä tulee ihan kokonaan myyntiin. Mä en sillä mitään tee. Mä en tykkää tästä pehmokarvasta itse. Mä oon ne, mitä mulla on ollut, niin 5 vuotta sitten myynyt pois. Ja en sitä olisi halunnut lisää, mutta eipä voi mitään. En jaksa nyt alkaa sitä palauttelemaan. Mä sain sieltä nyt 10% alennuskupongin. Niin sitten kun ostan uusia värejä, niin pitää aina varmistaa se, että onhan samaa valmistuserää kuin tämä tai tämä. Jotta ei tule enää niin. Jossain kohtaa laitan kyllä uuden tilauksen sinne menemään. En tokikaan nyt heti. Näillä pärjätään nyt hetken aikaa. Jotta nyt tosiaan tuli muutamia väriä tässä ihan niin kuin isompina paloina saataville, eli 0,5 metrin pätkissä. Mä nyt otin vain metrin pätkiä testiin, kun oli vähän epävarmaa, että kuinka laadukasta tämä velvoa on. Ja nämä on tosiaan siis eri paikasta nämä 2 kangasta. Niin otin nyt vain metrin kutakin väriä, jotta tulee sitten niin kuin 0,5 metriä ja metri myyntiin. Ja toi pehmokarva tulee sitten varmaan pehmokarva nimellä. Sitten tuli yksi tettyväri vielä lisää, eli nyt tällä kertaa tuli oikeasti tettynä vaaleanvihreätä. Ja sitten punaruskeaa tekonahkaa, se on nyt jonkun aikaa ollut loppu. Ja sitten täällä on ompelukoneeseen magneettiohjain lisää teriä tuohon mun rullaleikkuriin. Ja sitten vielä vähän lisää solkia. En tainnut loppuviikosta kuvatakaan nyt mitään, niin kuvataan nyt. Tosiaan meille tuli uusi kissanpentu tuossa lauantaina. En sitten muistanut kuvata mitään, mutta mä sain valmiiksi nämä kunnostuskepparit. Täältä tosiaan avasin ton harjan kokonaan. Se on nyt tällainen oikein kihara ja pörröinen. Ja sitten täällä tuli läsi ja musta harja. Ja ne on nyt myynnissä. Sitten mä oon varustetilauksia tehnyt. Mulle tuli tässä tällainen isompi tai arvokkaampi lännen varustetilaus. Ne on 2,5 nahkaa tikatut. Sitten niihin tulee tällaiset koristeet. Me päädyttiin, että tehdään ne niinku paljeteista. Vielä pitää tänne yhteen kohtaan liimata. Ja sitten niinku näistä muodoista tulisi sellaiset kukat. Mun pitää vielä ne maalata. Ja täällä on myös sitten rintaremmi. Samaan settiin kuuluva. Ihnojen lenkit pitää vielä laittaa. Niin sit alkaisi olemaan valmista. Täällä on ohjat. Lännen ohjat, pyöräpunotut, aukinaiset päistä. Korvahupputilauksia kuivumassa tuikun päässä. Niitä ei ole taas pitkään aikaan tullut, mutta nyt sitten sama tilaaja tilasi 3 kappaletta peräti. Ja tosta pitäisi rintaremmin martingaalitilauksia lähteä parit tekemään. Ja tuolla on sitten ponitilaus tulisi tuosta harmaasta ja sitten ajattelin tähän myyntikepparin tuosta mustasta karvakankaasta. Sitten testitulostettiin näitä keltaisia hakkamoreja, eli näitäkin on nyt saatavilla. No niin, tällä eli siis seuraavalla viikolla
ajattelin, että mä voisin alkaa valmiiksi varastoon virkkaamaan näitä korvahuppujen pohjia. Eli ihan vaan pohjat ilman reunoja ja korvia. Ja näitä ei ole nyt vielä niin kuin muotoutettu tai mitään, niin on ihan rypyssä, jotta muotoutuksen teen. Ja muutenkin viimeistely sitten vasta kun on niin kuin tehty reunat ja korvat. Ja se tapahtuu sitten, kun joku tilaa kyseistä väristä korvahupun. Niin mä tekisin näistä niin kuin suosituimmista väreistä jonkun verran varastoon. Vähän jo ajatellen sitä joulusesonkia, jos korvahuput tulee olemaan samalla tavalla tänä vuonna myös hittituote mitä viime vuonna. Koska oikeasti viime vuonna sain virkata näitä niin kuin ihan päivittäin. Niin nyt mä jo vähän varaudun siihen. Ja täällä on meidän pieni nyyttivauva. Se oikein tykkää nukkua tuossa mun työpöydällä. Mutta aloitin tosiaan seuraavaa tilaria ja myytävää. Tuo harmaa on se tilari. Molemmat on karvakankaasta. Tilarille ei tule mitään merkkiä, sille tuli tummanruskea harja ja se on tosiaan ponikokoinen. Sitten tämä myytävä on miniponi mustasta karvakankaasta. Sillä on tällainen alahuuleen asti ulottuva läsi ja ihan musta villalankaharja. Niille pitää tehdä molemmille vielä silmät ja sieraimet. Ja ponille ehkä menee jotkut suitset mukana, että nekin sitten. Ja kepitys myös. Ja muuten on aika lailla, kun nyt ei aivan älyttömästi ole taaskaan tilauksia tällä viikolla, niin keskittynyt videohommiin, tekstittämiseen, editointiin. Olen aika monta uutta lyhytvideota alkanut editoimaan tässä ja suunnittelemaan muutenkin. Jotta tässä niin kuin elokuun puolivälissä mulla on nyt videoita suunniteltuna, kuvattuna ja osaa jo vähän editoituna, niin ensi kuun loppuun saakka. Ja siitä eteenpäin on sitten muutamia jo niin kuin suunniteltu, mutta en ole alkanut sen enempää vielä tekemään niitä. Se on kamera. Utelias pikkukissa. Katsokaa mitä tuli. Nämä on aivan valtavia nämä rullat. Mulla ei ole ikinä ollut näin isoja nailonrullia. Siistiä. Joo, tosiaan. Pääasiassa nailontilaus tuli. Täällä on 10 millisiä ja 15 millisiä aika monessa värissä. Ja sit mä otin testiin tällaista karvakangasta. Jota voin tässä heti sanoa, että ei pääse jatkoon. Tää tulee myyntiin. Niistä kuvista on aika hankala niin kuin arvioida, että onko tämä oikeanlaista karvaa, varsinkin kun kankaasta ei näy tätä toista puolta. Kyllä mä voisin sitä testata, mutta myyntiin tulee pääasiassa lisää nailonia. Sitten oli muutamia nauhoja. Tuo yksi on aika ohut näköjään, mutta muut näyttää ihan okolta. Ja sitten isoja solkia. Ne on hopeiset ihan lopussa. Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy lisää nailonia. Jes. No niin. Pitkästä aikaa taas nailonitilausta. Nyt tulee sitten myyntivalikoimaan pitkästä aikaa täydennykset. Mä rullaan nämä kaikki, jotka täällä on nyt niinku ei rullalla. Ja sitten pitää ottaa kuvat näistä myyntisivulla ja tilausvalikoimaan. No niin, hei, toiseksi viimeiseltä viikolta. Korkataan nyt tästä pikkusen. Kuten ehkä pöydästä näette, tässä on aika monta varustetta tällä hetkellä työn alla. Mutta sain täältä tämän tilarin valmiiksi. Eli sille menee tällaiset turparemittömät suitset. Sitten, no täällä on nyt tilauksia pakattu jonkun verran. Tuolla on kangastilausta ja toista Suomen materiaalitilausta. Ja sitten on näitä etsin varustetilauksia muutamat jo pakattuna. Ja täällä on sitten tulossa lisää tilauksia. Ja myyntiin on tekemässä 2 tällaiset nailonohjat. Eli nämä tulisi sitten niin kuin uutena tuotteena myyntivalikoimaan ja tilausvalikoimaan. Ihan perusnailonia ja sitten näihin tulisi tällaiset niin kuin, lyhyet nahkaosat niin kuin tuohon klipsun kiinnitykseen. Sitten tässä olisi keskeneräisenä vielä enkkutilaus ja meksikolaistilaus ja sitten rintaremmi martingaalitilaus itse asiassa tuosta vaaleanruskeasta. Aika paljon olen niin kuin tehnyt oikeastaan suitsitilauksia tällä viikolla. Ja huomenna olisi tosiaan postituspäivä, niin yritän tässä nyt sitten viimeistellä nämä varusteet tästä. Ja lähettää myös ton ponin huomenna. Ja mä en muista ollenkaan näytinkö mä, mutta pystyin nyt tekemään tämän nailontilauksen vihdoin ja sain sen tässä pari päivää sitten. Joo, taisin mä kuvatakin siitä jotain, mutta tässä nyt niin kuin näette valtaosan väreistä, mitä nyt on valikoimassa. Ja sitten muutamat tällaiset 50 metrin rullat, noita suosituimpia värejä. Ja. Sitten mä oon virkannut muutamat, ainakin tämän vaaleanpunaisen korvahupun pohjan niin kuin valmiiksi tänne. Eli 1 lisää. Niin on sitten vaan korvia ja reunoja väellä valmis, kun joku sen ostaa. Jotta sellaista tällä viikolla. Ja otetaanpas tästä nyt sitten vähän päivitystä tähän mulle palautumassa olevaan pakettiin. Eli siis tämä tilaus, jonka mä oon lähettänyt Amerikkaan. Ja
sitä ei ikinä toimitettu perille eikä vastaanottaja sitä noutanut, niin se sitten lähti kesäkuun lopulla palautumaan mulle ja tuli niin kuin siinä kesäkuun lopussa takaisin Suomeen. No, tilaajaan en ole saanut vieläkään minkäänlaista yhteyttä, jotta on melko varma, että se oli tosiaan heidän oma moka, että sinne on se ilmoitus mennyt ja syystä tai toisesta eivät sitten monesta muistutuksesta huolimatta ole sitä pakettia sieltä noutaneet. Jotta iso rahallinen menetyshän tää nyt oli tilaajalle, kun hän ei niitä mun kaupan ehtoja noudattanut. Se, että he eivät sitten loppujen lopuksi itse ilmeisesti ole tehneet mitään sen eteen, että he olisivat sen paketin saaneet, niin se ei ole niin kuin mun vastuulla valitettavasti siinä kohtaa. Tällaista niin kuin odottelua. No sitten siinä viikonloppuna mulle monta viestiä tuli Tullilta, että muistathan tullata pakettisi. No, en mä pysty tullaamaan sitä pakettia. Ja maanantaina sitten taas soitin sinne ja sitten sanottiin, että joo, kyllä niin kuin tuossa lauantaina he ovat nyt nollanneet sen lähetystunnuksen, että nyt sun pitäisi pystyä se tullaamaan. Ahaa, mulle sanottiin, että he tekevät uuden lähetystunnuksen ja soittavat mulle sitten heti. Että okei, selvä, minäpä koitan tullata. No, minä en saa sitä tullattua, kun siellä Tullin automaattitullausjärjestelmässä sä pystyt tullaamaan paketteja, jotka on siis esimerkiksi sä oot ostanut jotain tai sulle on lähetetty joku tavara. Siellä ei ole mitään vaihtoehtoa sellaiselle paketille, joka on siis sinun lähettämä ja nyt palautumassa sinulle, kun sitä ei toimitettu vastaanottajalle. Ei ollut sellaista vaihtoehtoa ja kaikista näistä muista vaihtoehdoista mulle olisi siis tullut 20 tullimaksu maksettavaksi plus postin käsittelymaksu. Ja mulle on puhelimessa sanottu monta kertaa, että tämä ei siis tule maksamaan mulle mitään, kun se on mulle palautumassa se paketti. No sitten aletaan ottamaan yhteyttä Tulliin, että mun pitäisi saada tämä paketti tullattua ja milläs vaihtoehdolla se nyt tehdään. No siellä sitten tullivirkailija sanoi, että joo, sitä ei pysty sieltä sivulta suoraan tekemään, että sun pitää tällainen ja tällainen lomake löytää sieltä. Ja hän sitten selitti, että mistä se löytyy ja käytiin yhdessä se lomake läpi, koska se oli sellainen, että siis mä en olisi pystynyt sitä yksin täyttämään oikeilla tiedoilla. Se oli niin monimutkainen. Tosiaan kesäkuun lopussa tämä paketti saapui Suomeen ja siinä välissä on siis ollut monta yhteydenottoa edestakaisin, että saataisiin se paketti liikkeelle sieltä. Niin elokuun alussa sitten se meni se tullaus nyt läpi, kun mä tein sen lomakkeeni ja näin. Ja siellä seurannassa luki, että paketti lähtee niin kuin tulemaan mulle päin nyt, että paketti on matkalla sinulle. No, viikko kului, paketti ei liikkunut mihinkään, niin mä chatissa sitten kysyin, että mikähän on paketin tilanne. Niin mulle sanottiin, että joo, tullivarastolla on ruuhkaa nyt, että laitan viestiä sinne, että pikimmiten toimittavat tämän paketin mulle. No, mulle on Tullin kautta tullut tässä ajassa 2, jos ei jopa 3 pakettia. Niin joo, siellä Tullivarastolla ei nyt siis ilmeisesti ole mitään ruuhkaa. Joten nyt kun on kulunut 2 viikkoa, yli 2 viikkoa siitä, kun se on vapautunut Tullista ja siirretty Tullivarastoon odottamaan postin kuljetusta, niin nyt sitten taas otettiin yhteyttä, että onko sen paketin kanssa nyt joku muu ongelma vai niinku mikä juttu. Niin he ovat virheellisesti merkinneet sen niinku pidettäväksi siellä varastolla, että sitä ei saa lähteä kuljettaa eteenpäin. Oikeesti. Mulle jo viime viikolla sanottiin, että teidän työntekijä ottaa sinne yhteyttä, että mahdollisimman pian siirretään se paketti niinku kuljetukseen. Joo, tämä työntekijä ei ilmeisesti tehnyt sitä ikinä. Nyt pitäisi asia olla hoidossa. No, katsotaan nyt. Jos se paketti sieltä vihdoin ehkä lähtisi liikkeelle, niin se voisi jo peräti tällä viikolla saapua mulle takaisin. Jotta joo, tulipa tälle miniponille kyllä melkoisen pitkä seikkailu, monta kuukautta. Toukokuusta lähtien elokuulle asti aina odoteltu. Mä päivittelen teille lisää tästä tilanteesta sitten, jos olen saanut sen paketin takaisin. Ja sitten täällä on tämä myyntiminiponi. Se on tosiaan korvakangasta. Sille tuli musta villalankaharjaa. Sitten tällainen läsi, joka ylettyy tänne niinku alatulpaan asti. Sitten eilen sain myös 2 kokeilua näistä nailonohjista valmiiksi. Eli ihan tällaiset perusnailonohjat. Tein tällaiset ruskeat ja mustat kokeiluun. Sitten mä oon tehnyt muutamia varusteita varastoon, eli tällaisia niin kuin suosituimpia myyntituotteita. Eli mustat tekonahkaohjat, 2 puolesta tekonahkaa ja sitten täällä on yhdet inkut, koristeettomat vielä. Koska näitä tosiaan tilataan aika paljon, niin olisi sitten vaan valmiina varastossa ja noi inkut sitten vaan koristelua vaille valmiit, jotta ei välttämättä jokaista tilausvarustetta tarvi lähteä niinku erikseen tekemään. Samalla kuitenkin kun mä oon tilausvarusteita tehnyt, niin samalla sitten tein myös noin. Näytetään nyt vielä, koska tämän viikon ekassa postituserässä näin keskiviikkona on lähdössä hyvä määrä paketteja matkaan. Eli nämä laatikot tässä on Suomi-tilauksia.
joissa on materiaaleja. Ja täällä on sitten se poni ja Etsy-tilauksia, jotka menee ihan kirjeenä, niin niitä taitaa olla nyt tällä hetkellä 5 kappaletta. No joo, vähän huonoja uutisia tuli. Posti päätti, että huomisesta lähtien he eivät kuljeta paketteja tai kirjeitä Yhdysvaltoihin. No niin, selvä. Suurin osa mun tilauksistahan menee Amerikkaan, jotta toivotaan, että saavat tämän tilanteen nyt sitten todella nopeasti ratkaistua. Jotta siihen asti valitettavasti Amerikan tilaukset nyt on tauolla, jotta tää nyt ei vaikuta muihin maihin. Toivotaan nyt, että tilanne saadaan hyvin pian ratkaistua, koska joo, ei ole hirveän hyvä juttu. Toki nyt tää kuukausi niin siis yllättävän iso osa tilauksista on mennyt niin kuin Eurooppaan, että Amerikasta ei ole niin paljon ostettu. Ehkä ihmiset siellä on just varautunut tähän tullijuttuun, mikä lieneekään nyt sitten tulossa. Mutta joo, toivotaan pikaista ratkaisua. Ja siitä puheen ollen sitten nyt mahdollisimman nopealla aikataululla mä pyrin sitten avaamaan ton verkkokaupan, jotta edes osa siitä myynnistä, mikä menee Amerikkaan, niin saataisiin sieltä korvattua. Koska mä veikkaan, että ihmiset mieluummin just haluaa ostaa suoraan valmista verkkokaupasta kuin että laitetaan jotain sähköpostia tai Instagramin kautta ostetaan niin. Mutta siinäkin on sellainen, että mulla on ensi viikolla auton huolto ja katsastus, niin ennen sitä mä en halua noita verkkosivuja avata, koska jos huollossa tulee jotain yllätyksiä tai vaikka katsastuksessa tulee yllätyksiä ja sit pitääkin niin kun huoltaa lisää, niin en halua nyt ottaa sitä riskiä, että ostan sen verkkokaupan sieltä ja sit mulla ei olekaan rahaa huoltaa sitä autoa. Jotta ensi tiistaina sitten vasta pystyn uudelleen arvioimaan tilanteen ja mahdollisesti sitten avaamaan sen verkkokaupan. Lauantai 23. päivä ja Amerikan matkaaja on saapunut takaisin kotiin. Siis aivan käsittämätöntä oikeesti. Tää on tosiaan se tilaus, joka kävi Amerikassa, tilauskeppari, ja nyt se on vihdoin tossa. Se on kesäkuun lopussa tullut Suomeen. Sen jälkeen se on ollut tullissa jumissa. Ja nyt se on täällä. Joo. Mä käyn tän paketin nyt niinku päällisin puolin tästä läpi ja otan kuvat, koska mä katoin, niin siis tästä on teippi oikeastaan, siis se on jollain terävällä vedetty tosta. Kun tää muuten muista kohdista kuitenkin on ehjä ja niinku, tiedättekö, kynsi ei mene tästä läpi. Et se ei ole vaan niinku, että teippi olisi heikko. Niin mä otan kuvat tästä pienistä vaurioista ja sitten kurkataan tonne sisälle. Kurkataanpa sitten tänne paketin sisälle, eli täällä pitäisi olla minikeppihevonen ja 2 riimunnarua. Ulkopuolella nyt ei sen enempää ollut vaurioita, että pari kolhua ja sitten noi teipit on tosta yhdestä kohtaa leikkaantuneet. Mutta muuten niin kun näyttää ehjältä ja en usko, että sieltä mitään nyt niin kun on päässyt putoamaan täältä paketista. Ja siellähän on raukkaparkaponi. Ja riimunnaruja 2 kappaletta, kyllä. No joo, vähän nyt suoristelin tossa karvaa ja muutenkin. Elikkä tällainen tilausponi tosiaan. En muista, oliko tää nyt, että mä tein tän huhtikuussa vai toukokuussa. Mutta toukokuussa kuitenkin se on muistaakseni lähetetty. Poni on täysin uutta vastaavassa kunnossa ja nämä narutkin onneksi. Poni pääsi turvallisesti nyt takaisin tänne. Ei päässyt määränpäähänsä, mutta onpa nyt sentään takaisin mulla. Ja tämä tulee nyt ihan julkiseen myyntiin. Tähän asiakkaaseen en ole saanut minkäänlaista yhteyttä, että he vetäytyivät kokonaan sen jälkeen, kun huomasivat, että nyt oli ihan omasta mokasta kyse. Melko kallis keissi tuli asiakkaalle valitettavasti, mutta ei voi mitään, hän ei mun kaupan ehtoja, sääntöjä siellä noudattanut. Olipa kyllä todella vaikeeta niin saada tämä takaisin tänne. Siis tulli ja posti teki tässä nyt niin monta kämmiä, että ei ole yhtään ok. Pääasia, että poni on nyt vihdoin turvallisesti takaisin perillä täällä. Ja se löytyy julkisesta myynnistä nyt, jos sitä joku ei ole jo tähän mennessä ostanut. Ja samaten myös noi riimunnarut sitten on myynnissä. Ja elokuun loppupäivinä mä sitten lähdin tekemään näitä uusia myytäviä ja tilareita. Eli tässä olisi tällainen aika yksityiskohtainen kirjava velvoakankaasta. Tällainen ja sille tuli upotetut sieraimet. Sitten toinen tilari on tästä vaalearoskeasta velvoasta, ponikokoinen. Toi oli tosiaan heppa toi toinen. Sitten myytävät tästä ruskea laikukkaasta mikrovelvoasta tulisi miniponi ja sitten tällainen kynäkeppari. Niin noita lähdin tuossa tekemään. Ne on nyt ommeltu ja seuraavaksi sitten täyttämään. Muuten olen tehnyt ihan perusvarustetilauksia ja lähetellyt niitä. Ja nyt tosiaan on tullut noita Amerikan tilauksiakin tonne jonkun verran. Siellä on nyt jo pari myöhässä, kun mä en ole saanut tilojaan
siellä yhteyttä, että haluaako hän odotella jonkun aikaa vai perutaanko tilaus. Yhden tilauksen mä jouduin perumaan sieltä, kun tosiaan me ei yhtään tiedetä, että kauanko tässä tariffitilanteessa nyt menee ratketa. Puhutaanko niinku viikosta vai kuukaudesta. Että näihin kuviotunnelmiin. Kiitoksia videon katsomisesta. Muista jättää kommentti, tilata mun kanava ja tykätä tästä videosta. Ensi kertaan. Moi moi!